Miten menee tupe? Catvapes täällä. Tänään mulla on teille revikoitavana eJoy Limitless RDTA Plussa 25 millin halkasijan Atom. 6,3 milliä nestetilavuus. Velocity Deckillä. Väreinä löytyy Suomikaupoista musta, punainen ja sininen. Taas Fastechiltä vihreä liittyy siihen joukkoon. Ei mitään, katsotaan mitä pakko sisältää. Setupoidaan se. Vedetään möyhy päälle ja mä annan teille mun mielipiteen tankista eJoy Limitless RDTA Plus. Ja ei, tää tippii kultaa. No niin, ja tämän näköinen on paketointi eJoy Limitless RDTA Plussassa. eJoy Limitless. Täällä on sitten vähän speksejä. Rapsutettava varmistuskoodi, Instagram-tilin tiedot, jotain disclaimereita, pakkauksessa tulee tietysti itse tankki, tummempi varalasi, sopii ihan hienosti tuohon punaiseen. Tuo on aina hiton vaikea saada irti. Pieni ristipäinen ruuvimeisseli. Extra O-renkaita. Ruuveja. Voi ajaa myös sinkkuna tätä. Sitten tulee 50 drip tip adapteri kautta itse drip tip. No sehän nyt meni miljoonaa. Täällä on sitten varrantokardia. Yläkäppi lähtee irti. Tämäkin pitäisi ruuvautua tästä pois. Mutta se on nyt sen verran tiukassa, että se ei lähde. Mutta tämä musta osa lähtee myös irti, jos sieltä välistä haluaa pestä. Lähtee irti. Se ei muuta kuin O-renkaalla siinä. Iso velodekki. Tämä rinkula lähtee tästä. Oho, pökkäsin vähän tätä kameraa. Näin ikäs. Ja lasi lähtee tästä nitkuttamalla. Näin. Okei. Laitetaan tänne seuraavaksi. Löydän tankin takaisin kasaan. Löydään pumpulia sinne vähän sen ja koilee. Ja tästä justiin kieräytin kyseisestä langasta 6-kieppiset 3 millin jigin ympärille. Tuosta, niin niistä pitäisi saada ihan hyvät makut sydämit. Tiedä fokussaako toi, mutta jotenkin näkyy kumminkin. Ai niin, ja aika hyvänä tippinä anna heti tässä alussa. Tämä jalka, mikä tulee alempaan postiin. Niin sen haluaa kääntää näin. Vähän vielä. Näin, koska tässä se koilijalka, mikä menee ylös, sen tulee ylhäältä päin ruuvi ja alempaan tulee sivulta päin ruuvi. Nyt se ei runttaa sitä silleen epämääräisesti tuota alempaa koilijalkaa tuolla. Tästä on vähän ahpuvärkkiä messiin. Tuosta. Ensin toi alempi.
tavannut laittaa ne ihan kiinni tohon. Mukavan kirjalle siihen. Sitten tuota alempaa tosta. Voi toki käyttää sitä omaakin ruuvaria, mikä sen on tullut, mutta mä tykkään käyttää näitä omia, kun tottunut näillä vetämään. Ne on nyt semikireellä. Sitten otetaan ylimääräiset pois. Mukavasti, ei jäänyt yhtä ylimääräistä siihen. Sitten toinen koili. Ensin väärinpäin. Kiva ihan kiinni tonne. Niitä saa sitten mulkattua jälkikäteen. Niin että rutina käy. Siitä ylimääräisesti pois. Tässä kannattaa aina olla varovainen, ettei katkaista tämän puolen koilusta kierrosta tai toista jalkaa. Noin, sitten vähän summitellaan niitä. Mä käytän itse tällaista. Tää on vähän niinku 3 millin rodi. Tällä saa aika hyvin nää laitettua paikalleensa. Ensin vähän toiselta puolelta ja sitten vähän toiselta puolelta. Tälle hommalle sama. Että molemmat on suurin piirtein tuossa keskellä tätä osaa. Ne on nyt aika hyvin siinä. Ja laitteena mä käytän tietysti Smog Alienia 220 wattia. Okei, ohmia. Mä nyt en tiedä näettekö te tuosta kamerasta. Mä ainakaan näe mitään tästä mun omasta, mutta ohmit näyttäisi olevan 0,297 näillä. Sulla on varmaan vähän hotspotteja. Katsotaan. Jep. Tuolla. Et oikein kunnon. Tälläkin puolella heti. Siellä on oikein kiloosia hotspotteja. Okei, tuo on aika hotspot vapaa. Sitten toinen. Vielä siinä on vähän. Tuo sopii. No hotspotit saa aika hyvin pois. Niitä vaan vähän rapsuttelee. Suoristetaan ihan pikkasen näitä koileja. Aika hyvin samaan aikaan lämpiä. Ja villatavarana mä käytän Coilmasterin Pro Cottonia. Tää on ihan hyvää villaa. Okei. Makua saa hyvin irti tuosta villasta. Pyöritän lähes sitten tämä.
Tuttua vähän kauemmaksi. Tää pää tästä oikein, että saadaan se menemään tuosta koilin läpitte. Noin. Olisiko tossa hyvä? Sitten sieltä läpitte. Silleen, että se on sopivan tiukka, että se pystyy kumminkin liikkuu tässä, mutta se saa olla turhan löysäkään. Muuten se palaa se pumpuli aika herkästi sieltä. Jos sit on vaan pieni määrä siellä koilin pohjalla. Tommonen, että se vähän pullottaa joka suuntaan, kun se on tuolta koilista pihalla. Ja tästä tulee sitten yleensä kaikilla mielipiteitä, mihinkä kohtaan toi villa nyt pitää leikata. Mutta mä oon itse sen tavannut leikata sille, että sitä ei tarvitse kallistella. Mä pidän tätä villanpätkää tässä sormella ja sitten ihan tästä pari milliä ylöspäin. Tuosta kohtaa. Nää loput onkin sitten helppo leikata, kun tämä on tässä mittana. Laittaa tuosta samansuuntaisesti. Mä olen tavannut silleen, että mä saan kaikki saman mittaiseksi. Mä laitan leikatun villanpätkän tähän päälle. Kato nyt, se on sama mittainen kuin toi pumpulin pätkä. Tuossa meillä on merkki noin. Tämä toimii sitten merkkinä toiselle puolelle. Eli ei tarvitse erikseen mitotella enää. Laitetaan vaan tuohon päälle ja leikataan sitä näin. Niin se tulee justiin saman mittainen kuin toisellekin puolelle. Tuo puoli saman mittaista. Sitten vähän harvennetaan tätä pumpulia. Sitten tapaa laittaa sormen tuohon alle. Ja nuppineulalla ihan sairaan höllästi vähän rehottaa tätä pumpulia. Sama toistetaan jokaiselle pumpulille. Sori, meni vähän pois tuosta keskellä. Näin. Sitten kun täällä näkyy tätä höttöä tällaista, ne leikataan pois tuosta vaan tasaiseksi. Noin. Sitten otetaan lasi. Ujautetaan se tosta paikalleensa. Se on aika tiukka, kun mä justiin pesaasin tämän tankin, nuo ihan kuivat nuo tiivisteet. Niin. Sinne jäi. Tuolta toi pala pois. Se on tuolla tiivisteen välissä. Vähän näin voi joskus käydä, mutta tuon lasia vähän poispäin. Niin saadaan se pois sieltä. Nuo. No näistä tulee vähän mutkia matkaa. Okei. Sitten mä oon käyttänyt tällaista, jos ne nyt oot laittanut lasin ja sitten vasta pumpulit. Ne on ihan helppo pökkiä tällä talttapää ruuvimeissillä tonne pohjalle. Tää alustavasti vaan pökitään, että ne on kaikki tuolla tankin sisä- eikä ulkopuolella. Me katsotaan näitä koko vertauksia vielä. Noin. Tosta vähän alaspäin. Saadaan kaikki saman mittaiseksi. No niin, ja sitten kun tässä on kierteet tässä, ja nämä pumpulit rehottaa tästä vähän ylitte. Nyt jos mä kiertäisin tämän osan paikalle, niin ne olisi kaikki pumpulit tuolla välikässä. Mä laitan sormen tohon pumpulin päälle ja tavallaan runnoon sen tuonne tähän tyyliin tuonne sisäpuolelle, tuonne omaan koloonsa.
niin se ei sitten hyppää siihen kierteiden väliin. Tämä tehdään joka puolelle. Nyt sitä on mahdollisimman vähän siellä kierteissä. Sen jälkeen laitetaan tämä käppi, punainen panta alaspäin, tai sininen, musta, vihreä, keikinäinen värinen onkaan. Laitetaan myös tohon, kierretään poispäin. Sen verran tuntuu, että se hyppää kierteille. Ettei vaan kierretä sitä väärille jengoille. Ja sitten sen nesteen syöttöaukon pitää jäädä tämän koilin alapuolelle, että se saa tänne ylipäätään nestettä. Se kierretään tuohon väliin. Noin. Tämän jälkeen mä en ole nähnyt, että kukaan muu olisi tehnyt tätä. Mutta kun nämä on vähän kierros nämä pumpulit täällä tankin sisällä, mä hiljaa ujutan tuosta pumpulin läpi nuppineulan ja korjaan tuota niiden kurssia tuolla sisällä. Ne saa taas suoraksi sinne. En ole nähnyt, että kukaan muu käyttäisi tätä, mutta olkoon tämä nyt vaikka sitten Cat Vapes logiikkaa. Niitä saa vähän eroteltua tosta. Kun mä teen tämän nuppineulalla ja tuosta pumpulin keskeltä, niin se ei luo tänne ylös mitään koloa. Että jos tämä sattuu menee ylös alas, niin tää ei niin helposti vuoda. Vähän korjataan tosta. No niin. Sitten laitetaan vähän. Oho, tuosta vähän vielä. Ei tuki tuota nestekanavaa noin pumpulit. Noin. Okei, sitten käytetään tällaista suomalaista Arkivape Handcrafted Karin lääkettä. Sairaan hyvää nestettä. Käytämme sitä tässä kostuttamisessa. Onko ne pohjalle vähän? Otetaan tuohon koilien päälle. No nyt oikein kunnolla likuidia sille. Vähän tuohon koilin päälle kanssa. Sitten täytetään vähän lisää. Noin. Nyt saatiin sinne sitä nestettä. Otetaan tuosta vähän ylimääräisiä pois. 0,297 ohmia 100 wattia. Vielä vähän likuidia siihen. Oi vittu, tämä haisee hyvältä tämä Karin lääke. Noniin. Mennään takaisin FaceTimeen, otetaan möyhyt ja mä annan sen jälkeen mun mielipiteen tästä tankista. Siis aivan käsittämättömästi makua irtoaa tästä tankista. Aivan käsittämätöntä. Täytyy kyllä sanoa, että tää on mun lempitankki tällä hetkellä. Mulla oli aikaisemmin Krius oli lempitankkina, mutta sai tämän käteen, niin ai että tämä on hyvä. Tää on jotenkin siisti tämä muotoilu. Kun tässä on tää bandana-kuvio. Ja sitten kaiken lisäksi, että se on punainen. Se on tärkeintä. Mutta mulla alkaa tässä pikkuhiljaa aika ole loppu. Niin tietysti jotain ei niin miellyttäviä kohtia. Mä en löydä yhtäkään tästä tankista, mistä tää olisi mun mielestä huono. Voi olla jonkun mun mielestä, mutta mun mielestä ei oo. Käsittämätön pilventuotto tässä. Aivan mahtavaa.
Ei mitään ihmistä, tää oli mun ensimmäinen revikka-video ikinä YouTubeen. Toivottavasti näitä tulee lisää, ainakin omasta mielestä. Pistäkää kommentteihin alas, mitä mieltä olette videosta, mitä parannettavaa. Ei tarvitse kirjoittaa mikä oli hyvä, kirjoittakaa vaan sitä rakentavaa palautetta, olisi aivan mahtavaa, niin sais vähän eteenpäin näitä videoita kanssa. Mä teen sitä mukaan revikkaa, mitä tulee itse ostettua noita värkkejä, kun mulla ei nyt tällä hetkellä ole mitään vitun Geekvape, joka lähettää mulle vähän väliä tavaraa tai eJoy tai mikä tällainen, mutta siihen tähdetään. Tee mitä? Pitäkää nesteet tankissa ja tupakit kaupassa. Se on moi.